Kutsutaan paikalle mies, joka tietää. Tai jos ei tiedä, niin tutki. Kylmälehty, ei hemmetissä sotketa sitä tähän. Ei kysyminen mitään maksa. Hyvä on. Mutta minä soitan sille itse. Detektor KY, Varma Kylmälehto puheissa. Armas Hakkarainen täällä, terve. Urmas. Ei Urmas, vaan Armas Urmasvainaan veli. Oletko vapaa puhumaan? Minä olen niin vapaa kuin se tässä maassa tällä hetkellä on mahdollista. Minkä alan ongelmalle olisi tilausta tällä hetkellä? Anteeksi, kuinka? Halusin vain koordinoida, että liikumme yritykseni toimintapiirin rajoissa. No joo, entisen toimintapiirisi tuota. Sinähän teit aikanaan tutkimuksen Kuusjärven veden tilassa toimissa Kuusniemen kunnan VT-terveystarkastajana. Teitä on informoitu aivan oikein. Siitä on lukuisia dokumentteja, jotka... Kuule, ne varmaan löytyvät sieltä kunnan arkistoista. Mitä ne tulokset osoittivat? Siis mitkä tulokset aivan faktisesti ottaen? No... Veden ne koetulokset, siis minä hemmettis, minä puhun nyt koko ajan veden laadusta. Minulla on kyllä valmiudet sekä empiirisiin että fysikaalisiin tutkimuksiin. Minä olen siellä muutaman tunnin sisällä. Et ole, unohda koko puhelu. Ymmärrän. Meitä saatetaan kuunnella. Ei mitään korrelaatiota meidän välillämme. Sinä et tule tänne, onko selvä, sinä pysyt siellä? Ymmärrän. Tuloni kyseiseen pitäjään on puhdas sattuma. Minä osaan kyllä liikkua huomiota herättämättä. Kuulemiin.